Moikka. Ajattelin taas avata Oudon laatikon iloksenne. Ei itse asiassa, mulle tuli mainoksiin semmoinen omituinen firma kuin Backmarket. Ja siellä myytiin niin kuin vanhoja pelikoneita ja paljon muutakin, kuten useimmat firmat nykyään, niin ne myy myös niin kuin käytettyjä iPhoneja ja MacBookeja ja kaikkea tämmöistä, mutta sitten siellä oli niin kuin pelikoneosasto. Ja osa sitä tavarasta vaikutti olevan aika tuoretta ja aika hintavaakin, mutta sitten siellä oli myös niin kuin aika halpoja esineitä. Ja mä muistan joskus nähneeni siellä, että siellä oli jotain Atarin koneitakin siis 80-luvulta, mutta nyt ei ollut sellaista. Mutta kattelin kuitenkin, että, no, että testataan nyt, että mitä täältä tulee, jos tilaan tämmöisen kunnostetun laitteen. Siellä oli kolme eri kategoriaa, että kunto hyvä, loistava ja kuin uusi. Ja se kuin uusi oli sillä niin kuin kallis, mutta sitten se loistava kuntoinen oli vielä sillä niin kuin kohtuullinen. Sitten piti vielä päättää, että mitä mä nyt haluan. Niin oli siellä itse asiassa yksi asia, minkä mä oon halunnut, koska siis Wii U, joka nyt oli aika floppi konsoli, niin mä en ole koskaan pidellyt kädessäni semmoista valkoista versiota, mikä oli se pienemmällä muistilla. Veikkaan, että niitä aika vähän myytiin, kun sitä mustaakin myytiin aika vähän. Ja siellä oli semmoinen, ja hyvä olisi ollut 75€ ja loistava 150, mutta sitten, loistava oli 79 ja kuin uusi oli 150. Se 150 tuntui paljolta, mutta 79€ loistavasta. No, kokeillaan. Tätähän on rahaa, mitä en tule ikinä saamaan takaisin tämän videon kautta, mutta ja tämähän on nyt sitten, paketti on avattu, mutta mä en ole kun katsonut tänne, että okei, täällä on se, mitä mä oletin. Joten täältä. Nyt mua ällistyttää tämä, mikä tämä Mario-juttu tässä on. Ei tietenkään olisi kannattanut ottaa saksia missään tapauksessa, koska silloin ei tarvitsisi repiä tätä käsin tästä. On muuten pakattu niin hyvin, että mä en välttämättä saa tätä ilman saksia auki. Joo, tässä on tämmönen Mario-kansi päällä. Haisi nyt haisi kuin joltain puhdistusaineelta, mutta ei, se oli joku semmoinen tuulahdus tuli. Joku desinfiointiaine tai semmonen, mikä tietysti ei ole huono asia. Täällä. Tää voisi lähteä ehkä vähän vähemmällä taistelulla. Vai sitten ehkä ei. Täällä on sitten joo, tää on nämä pystyjalat. Tää tuli tosiaan Ranskasta. Ja se postitus oli niin kuin halpa. Että kun tää oli sen 79€, niin oliko se niin, että se oli siis vain jotain muutama euron se postitus. Sitten tuli tämmönen palvelumaksu, mikä oli vähän yllättävää, että sitten tuli niin kuin vielä tämä Backmarketin palvelumaksu siihen, mutta se ei ollut kuin euron tai kaksi. Että oliko se 81€ ja sitten ne postit. No, tämä on ilmiselvästi, tämä on käytetty Wii U. Onko tämä nyt loistavassa kunnossa? Siitä me voimme keskustella. Tässä on niin kuin, siis naarmuja todella paljon tässä kuoressa. Ei tämä on ollut käytössä. Se on vähän kellastunut tuosta päältä. Tuolla on hankautunut,
hankautunut johonkin. Eli ulkoisesti tämä ei ole millään tavalla loistava kyllä. Ei sillä, että mä nyt sitä odotinkaan. Tämä on siis tämä, kaiken kaikkiaan tämä kuntoluokitus on semmoinen hankala näissä käytetyissä, koska et mikä nyt sitten on, mikä on niin kuin, kuin uusi on tietysti selvä, se on kuin uusi, mutta mikä on sitten loistava, mikä on hyvä. Ja jos tämä on nyt loistava, niin sitten varmaan hyvä vaatisi sen, että siinä olisi niin kuin, tosiaan oikeasti niin kuin vekkejä, mitä ei saa vaan niin kuin hiomalla pois. Tämä jos vetäisi niin kuin muovin kiillotusaineella, niin tästähän tulisi ihan nätti. Varusteita. Tämä on tämä gamepad täällä ja sitten on HDMI, molemmat muuntajat. Sensorbaari löytyy ja tämä latausteline tolle noin. Nyt en sitten yhtään tiedä, miten tämä toimii, jos tämän pistää kiinni. Mutta me voidaan sitä kokeilla tuossa. Kuitenkin tässä nyt on, siis on tämä toimitus on täydellinen. Tässä tuli kaikki mukana, mitä pitikin. Mä en tiedä miltä osin, miten tämä peruskorjaus nyt sitten toimii, mitä tälle on tehty. Meidän pitää laittaa tämä virtoihin, että me nähdään mitä tapahtuu, mutta kaikki on mukana. Hauska on se, että tosiaan se niin kuin tämä Back Market toimii niin kuin brändinä aivan selvästi, mutta tämä tuli niin kuin Ranskasta joltain yksityishenkilöltä tai hänen nimensä oli tässä paketissa. Eli se on selvästi niin, että heillä ei ole niin kuin mitään varastoa siellä, vaan he toimii niin kuin fronttina muille myyjille, jotka voi sitten ilmoittaa myyvänsä tätä tavaraa ja sitten he toimittaa. Ja sitten, sitten se on vaan semmoinen niin kuin kanava, koska siinä oli myös se, että kaikille myyjille ei käynyt niin kuin kaikki maksutavat. Tykkään käyttää netissä PayPalia ihan sen takia, että sieltä ei ole koskaan vuotanut mitään tietoja, mutta tämä myyjä esimerkiksi ei ottanut PayPalia, vaan piti maksaa sitten luotto- tai maksukortilla. Mutta oli kuitenkin tämä paras hinta, niin halusin sitten kuitenkin, otin nyt sen pienen riskin, mutta ei siinä nyt semmoista. Mutta selvästi tämä business toimii niin kuin näin. Mutta laitetaan sitä kiinni, katsotaan mitä se tekee. No niin, ainakin se käynnistyy ja lisäksi pitää sanoa, että näissähän on tämä ongelma näissä vanhemmiten tässä, että tämä rupeaa pätkimään tämä, niin se ei pätki, että jos jotain on tehty, niin tämä on niin kuin näkyy, niin tämä on ranskaksi. Se ei ole sikäli ongelma, että jotain ranskaa osaan kyllä, mutta jollekin se voi olla yllätys. Ja muutenkin mietin tässä, että kun niin kuin ostaa sit vaikka jostain maasta, missä voi ollakin erilainen vaikka pistoke, niin sit se voi ollakin yllätys. Mutta näistä tuonne paramètre de la console. Etsitään sieltä sellainen kuin long, niin sitten saamme. Tämä long, joo, tuolta. Päästään Englantiin. This may take up to 4 minutes, sanoo kielenvaihdosta. No, se kestää. Mutta sillä väliin voimme keskustella tässä siitä, että joo, tämä toimii luvatusti. Ei siinä mitään, mutta kyllä me silti niin kuin sanon, että ei tämä kunto niin kuin ulkoisesti ei ole loistava, mutta toimintakunto vaikuttaa olevan ihan hyvä. Ja miksi mä nyt tilasin tämän? Tietysti sen takia, että ajattelin, että potentiaalisesti voi olla mielenkiintoinen video, mutta sen takia, että mä tykkään hirveästi tästä ajatuksesta, että käytetään uudelleen ja kierrätetään, ja että on niin kuin tommoinen hyvä niin kuin storefrontti tehdä sitä kauppaa ja niin, että voi sitten olla jollain tavalla vakuuttunut siitä, että okei, se tavara tulee toimivana sieltä. Näitä Wii U:tahan mä oon katsellut tuolta Japanin Yahoosta, kun niin kuin
Mä oon sit yli siitä vaiheesta, missä mä yrittäisin selittää enää itselleni yhtään mitään, että miksi mä nyt haluan jonkun asian, vaan se on niinku semmoinen, että, niin, no, että kun sellaista ei ole ikinä ollut, niin sitten on katsellut tota näitä, niin parilla kymppiä hän saa tämmöisen koneen, mutta sitten siinä on se, että eihän sä tiedä, kun se on siellä junkina, että toimiiko se ollenkaan. Sitten sippaat sen sieltä Suomeen, se on 2-30, ollaan 50, maksat alvin siihen päälle. Ollaan yllättävän lähellä sitä 70, ja sitten kuitenkin sulla on sitten NTSC J-alueen kone, minkä kanssa voi olla muitakin ongelmia kuin se, että pitää mennä vaihtamaan kieli ranskasta englanniksi. Niin sen puolesta ei se hinta, niin kuin, ei tämä hinta ollut älytön. Osa niistä hinnoista kyllä on, koska mun mielestä siellä oli jotain PS4 ja muuta, missä niin kuin useita satasia haluttiin kunnostettuna. Mutta jännä juttu oli se, että niillä oli esimerkiksi niitä limited edition koneita. Siellä oli myös Xbox Oneista ja näistä niitä semmoisia tosiaan, missä on niitä erikoispainoksia. Niin jos sellaisen haluaa, niin sehän on niin kuin yksi keino hankkia sellainen sieltä sitten kunnostettuna. No mitä Wii Ulla tekee? Niin mä otin pari peliä mukaan, sitä voi miettiä, mutta tästä mä tykkäsin hirveästi sitä Lego City Undercoverista silloin, ja siinähän on sillä tavalla, että tästä on käännöksiä muillekin koneille, mutta oikein missään muussa ei ole sitä, mikä oli tässä, että tämä gamepad toimii siinä mukana hienosti. Ja sitten se, mihin me on ehdottomasti eniten käytetty sitä täällä toimistolla, Manun Wii U on täällä aikanaan arvosteluun tullut, että sillä pystyy pelaamaan Wii-pelejä helposti tuolla videotykillä HDMIin kautta. Ja Segan Ghost Squadia pelattu jonkin verran, mikä on aivan loistava valopyssy. Ja muutenkin, koska ne Wiimotet toimii tosi hyvin valopistoolina, niin se on niinku ollut semmoinen pääasiallinen käyttötarkoitus. Mutta se oli harmi tosiaan, kun siellä oli myös, edellisen kerran kun mä oon käynyt siellä saitilla, niin siellä oli myös niin kuin niitä Atari-laitteita. Niin se olisi ollut ihan hauska tilata joku semmoinen kunnostettuna ja mitä se on, mutta se nyt tarkoittaa sitä, että sinne voi niitä ehkä tullakin. Tämä on kyllä niin kuin universumi. Hauska juttu, että koskaan aikaisemmin vastaan, että kielen vaihtaminen Wii U:ssa kestää näin älyttömän kauan. Se jotenkin niin kuin hyvin perustavalla tasolla alustaa tämän koko systeemin. Mutta ei se nyt muuta tätä johtopäätöstä. Että palvelu toimii, se tuli hämmästyttävän nopeasti. Se oli ihan muutama päivä siitä, kun oli lähtenyt, niin sitten se jo kilahti postiin. Tuli Ranskan postin toimittamana sitten Suomen postin kautta. Ja sitten sieltä tuli viesti sit vielä, että nyt tietojemme mukaan olemme saaneet, että olet saanut tämän, että se on toimitettu, että käy laittamassa palautetta ja näin, nämä normaalit jutut. Se saitin käännös suomeksi ei ollut mikään kauhean ansiokas, mutta se kuitenkin siitä sai selvää, ei siinä mitään. Mutta nyt päästään vielä kokeilemaan, kun tämä käynnistyy, niin että lataako se pelejä. Kaunista. Country of Residence. Tämä oli Etelä-Afrikka. Jännää. Se ei voi olla oikein. Koska maa-asetus ei kestänyt yhtä kauaa. Katsotaan sitten vielä tämä, että toimiiko tämä, jos mä laitan vaikka tuon Lego Cityn sinne. Tämän Wii U-version iso puute on se, että tämä lataa ihan järjettömän kauan. Se on niin kuin... Kyllä se sieltä tulee. Mutta tosiaan tässä on todella pitkä lataustauot, me ei jäädä sitä. Mutta tämä peli oli ihan hauska. Mä tykkäsin tästä silloin ja ne käännöksetkin ihan ok, mutta tässä oli jotain alkuperäisessä hauskaa just tämän takia. Joo, eli mitä jäi käteen? Sain sen, mitä ostin. Visuaalisesti tämä ei ole loistava, mutta toiminnallisesti tämä on hyvä. Ja tosiaan puuttuu myös se tyyppivika, mikä näissä on. Joten selvästi tämä on niin kuin ainakin tarkistettu, ellei nyt huolettu. Se lataa levyt aivan kauniisti. Toki se on edelleen Wii U senkin jälkeen, kun se on tässä. Mutta sitä mä nyt lähdin tavoittelemaan tässä ja tuli palvelu testattua. Ja tosiaan ei millään tavalla sponsoroitu video,
muuta kuin siten, että huomasin tämän mainoksen jossa, ajattelin, että tuosta kokeillaan. Joten näillä varauksilla, jos tämmöinen palvelu kiinnostaa, niin sieltä voi mennä pläräilemään. Joo, muistankin tämän biisin, koska tämä jäi erittäin hyvin mieleen, että kun tämä tuli soineeksi tässä joitakin kertoja. Tämä on yllättävän hauska peli. Muistan, että tykkäsin tästä silloin ja tykkään ihan edelleen. Ainoa huono puoli on tosiaan nuo älyttömät latausajat. Aina missionien välissä ja näin. Niin se,